Timo Soini, väitätte, että maahanmuuton kustannuksista, kehitysavusta, ulkomaille virtaavasta sosiaaliturvasta, EU-jäsenmaksuista, valtionhallinnon IT-kuluista, yritystuista, tuulivoiman syöttötariffeista voidaan saada yli 2 miljardin euron vuotuiset säästöt. Siis tämä on aivan posketon summa. Siis mihin tämä lasku vuotuiset perustuu? säästöt. Kyllä, tietenkin, jos ajatellaan, että se taso pistetään sille alenevalle käyrälle, niin jaksotuksessa siinä päästään siihen tavoitteeseen. Nämä on meidän suorat ohjelmat puuttuu, luvut puuttuu. No mutta jos palataan nyt vielä tähän teidän leikkauslukuun, siis 2 miljardia vuodessa. Siis tehän laitte paljon paremmaksi vielä kuin valtiovarainministeriö. Te toisaalta puhutte 2-3 miljardin sopeutustarpeesta ilmeisesti vaalikaudella. Vaalikaudessa. Niin, mutta tämä teidän ohjelmassa lukee myös niin, että vuodessa 2 miljardia voidaan saada näistä kollegan mainitsemista. No voidaan kerralla saada, mutta ei vuosittain, vuodessa. Niin, ohjelmassa se ohjelmassa lukee näin. Niin, älkää no onko painovirhe? Ei ole mikään painovirhe. Että, se on tietysti, jos ymmärrys puuttuu, niin takertuu sanoihin. Siinähän se lukee Täällä kyllä. lukee suoraan näin, että pelkästään maahanmuuton kustannuksista, kehitysavusta, ulkomaille virtaavasta sosiaaliturvasta, EU-jäsenmaksuista, valtionhallinnon noin 2 miljardin euron IT-kuluista, tehottomista yritystuista sekä tuulivoiman syöttötariffeista voidaan saada yli 2 miljardin euron vuotuiset säästöt ilman, että palvelut tai talouskasvu kärsivät. Niin, vuotuiset säästöt, siis ei vuodessa, vaan vuotuiset säästöt. No niin, mennään eteenpäin. Tämä kuitenkin vaikuttaa nyt